joulupukin kuumassa linjassa, sillä joku lapsi kysyy, että mikä on pukki tuo musta piste sun lakissa? Tässä kohti suunnilleen oli musta piste, joka näytti vähän niin kuin tämmöiseltä meidän lavalier-mikrofonilta. Okei, oliko tämäkin maksettu mainos? Ei toi vielä loppunut. Okei, jatkuu. Joulupukki maksaa meille. Niin sitten se joulupukki sanoi sille lapselle, että ei ole mitään, joku roska varmasti, ei pukilla mitään kiitystä ole täällä. Niin sille lapselle ja sitten se oli silleen, okei, heippa. Mutta mun mielestä pukin ei olisi tarvinnut valehdella siinä tilanteessa. Se on ihan ääliömäinen veto. Niin, koska mun mielestä se olisi ollut parempi veto, että kun sillä oli siis niinku mikki tässä ja siitä näkyy se musta piste näin. Mun mielestä olisi ollut parempi veto, että se pukki olisi ollut vaan silleen, kuules Joona! Nyt käydään tämä keskustelu. Niin. Sinä puhut siellä kotona puhelimeen, eikös niin? Joo. No, huomaatko, että pukki tässä on kameran edessä ilman minkäänlaisia puhelimia lähettyvillä? No mites Joona vittu sitten ajattelet, että pukki kuulee mitä... Tai miten Joona kuulee sieltä, mitä pukki täällä puhelee? Joulun taika. Ei Joona! Niin, se olisi... Tontut on rakentanut mulle tämmöisen hienon tonttulakin, jossa on mikrofoni sisään rakennettuna ja tuossa se on se kohta, mistä se kuuluu. Ja sitten Joona olisi ollut silleen, oi kiitos pukki! Mä opin uuden faktan Mä uskon pukin vielä enemmän. Eikä tarvi edes tonttuja rakentaa. Minä hain verkkokaupasta tämmöisen mikrofonin itselleni, että minulla toimii tämä tuotanto ollenkaan täällä. Joona, miten vitussa ajattelet, että tämä kuuluu sinne striimiin, tämä mun puheen ja varsinkin puheluihin? Mitä vittua? Anteeksi, meni. Mä huomaan, että toi on intohimo asia. Jos on herkkä aihe. Highlight Magazine, klipatkaa joku. Toi on siis, voitko sanoa vielä, tuolla äskeisellä pukkiäänellä, niin voitko sanoa vaatteita? Kuules Joona, vaatteita! No niin, hyvä. Joku voi tuosta leikata sitten, kun se pukki on siellä ilman kohdasta, niin voi mennä tuohon sitten, kun se oli varmaan mitä tästä haluttiin. What? Mä missasin ihan täysin kaiken. Tämä on joku peden salatehtävä. Joku saamaan pukin äänellä sanaa vaatteita. Niin, kyllä. Tämä etän teille niin mietitä, että kyssyin tämä. Sitten kun joskus tajuatte tuon jutun, niin te olette silleen, että Pene on Nero. Nerokas. Kyllä. Niin.